naislautala Dian narinan poliisit kun vei. Mummon kämpiltä 10 soittajaa, kaiken karhaista onnensa koittajaa. Niistä monikaan ei enää keikkaa tee. Makas eteisen matolla retkua, kaiken maailman muusikon ketkua. Ja siinä sohvalla kai koko dalla pee. Mummo kesti sekundeja kovasti joka lauantai, mut kämpän omisti kai joku rovasti, joten häädön sai. Mummon kämpiltä 10 soittajaa, kaiken karvaista onnensa koittajaa. Niistä monikaan ei enää keikkaa tee. Makas eteisen matolla retkua, kaiken maailman muusikon ketkua. Ja siinä sohvalla kai koko dalla pee. Siinä sohvalla kaikko.